Silile, terve! Poppamiehen sipsit maistelussa. Ennen kuin mennään videoon, niin tee mulle iso palvelus ja pistä kanava tilaukseen nyt, kun minä olen kerta YouTubeen takaisin tullut. Ja erityiskiitos kanavan jäsenille, jotka spesiaalilla tavalla mun toimintaa tukee. Alright! Ja sittenpä maisteluun uusia poppamies-sipsejä. En ole näitä aikaisemmin syönytkään. Niitä muita poppamies-sipsejä on kyllä maistellut aikaisemmin. Mutta nyt oikein kaksin kappaleen tämän Chipotle et Garlic. Valkosipuli on vähän siinä ja siinä. En ole mikään supervalkosipulin ystävä. Supervalkosipulin superystävä, sanotaan näin, on vähän järkevämpää suomia. Mutta Chipotle, jos olette videota katsonut, niin varmaan tietäkin, että Chipotle on oikein mun juttu. Niin saas nähdä. Se Chipotle et Garlic sanoo, että 2/5 tommosella chilitulisuusasteikolla. Ja sitten on chili et cheese on toinen. Rapea, rukinen ja tulinen sanoo molemmat, että onko nämä nyt sitten niinku ruislastuja. Kyllä vaan, täysjuva ruis, 50% lukee täällä. Ja sama homma, eli tosiaan ruisnäksiä, hienoa. Tässä Chili et Cheese sanoo sitten muuten, niin cheddaria juustojauheena käytetty, chilipippuria, sipulia, aromeita ja mausteena sitten valkosipulia, habaneroa. Tuo habanero on kuitenkin näköjään erikseen mainittu, muuten ei ole kerrottu, että mitä siliä käytetty. Ei oikein. Ei kyllä saa täältä oikein mitään muuta tuoksua kuin tuo, mille nyt ruissnacksit ruukaa haista. Ja näinkin itse asiassa kyllä näyttää ihan tismalleen siltä, mitä joitakin muita ruissnacksejä on syönyt. Eli muuten ei nyt mitään sen häijympiä analyysejä pysty tekemään tästä, mutta maistellaanpa, että mille nämä maistuu. Vähän on kyllä suoraan sanottuna pienoinen pettymys. Rapia tää on kyllä. Se pitää paikkansa. Ruginenkin. Nyt kun kerta 50% tuosta ottaa. Ruisjauhia, mutta maku jää kyllä meneekö pliisuksi. Tuo juusto täältä maistuu. Juusto maistuu silleen vähäsen. Mutta jos vertais vaikka tyyliin, kun cheddareita on käytetty, jos vaikka niin kuin, nyt kun tää oikein mainostaa olevansa juustua, niin vois olettaa, että tää olisi juustonen. Mutta ei maistu kunnolla tuo juusto. Tulisuus ei kyllä oo. 3/5, mitä tässä on, niin vähän pettymys tässä vaiheessa. Maistellaanpa tätä toista. Varovasti pitää kokeilla aukasta, ettei käy sitä perinteistä. Sitten se leviää kaikki tuonne. Nämä näyttää tismalleen samalta ulkonäöllisesti. Ei oo sinällään mitään, onko ees liian. Ehkä nämä aavistuksen tummempia on, jos jotakin, mutta maistellaan. Joo, täällä on sitten mainittuna mausteseoksessa on chipotle chili. No. Ja sitten on se valkosipuli on erikseen mainittu. Sitten suola-aromi, jossa on kans uudestaan se valkosipuli ja paprika mainittu. Jännä se, että tuossa on 2 liekkiä 5, tuossa on 3 liekkiä 5, mutta minun mielestä nämä on tulisempia. Mutta
ei tääkään tulista ole. Aloittelijalle pystyy aivan hyvin antaa, että tämä ei missään nimessä ole tämä juusto, niin ei ole 3-5 tuo tulisuus. Sanoisin, että maksimissaan 1-5 chili-ileasteikolla. Ja tämä nyt on ehkä, pitääkään välttämättä kahteen yllä, ehkä 1,5-5 chili-ileasteikolla, joka on tietenkin sitten se ainoa oikea ja äärimmäisen virallinen, hehe. Mutta maun puolesta, niin vähemmän yllättäen nämä chipotlet on parempia. No mainittakoon muuten tässä vaiheessa, että ei ole millään tavalla Poppamiehen sponsoroima. Vaikkakin Poppamies on mun kanavaa sponssannut aikoinaan, mutta kaikki uusimmat videot niin ei ole millään tavalla Poppamiehen sponssaamia. Maistellaan vielä yhdessä näitä. No joo, eipä siitä hullua hurskaammaksi tullut. Ja se on positiivista, että tää valakosipuli tässä ei ole liian läpitunkeva. Että jos valakosipulista tykkäät oikein paljon, niin sitten on jopa ehkä liian vähän valakosipulia, mutta jos oot niinku minä, että sitä saa olla korkeintaan vähän se, niin valakosipulin määrä tuossa on minun makuun oikein hyvä. Tuo chipotle tuolta maistuu, savusuus maistuu. Ja ihan jeppis. Ja niin kuin sanoin, niin minun mielestä nämä on kyllä tulisempia minun suuhun. Nämä siisit jäi pettymykseksi. En oikeastaan ostais uudestaan. Nyt en muista sitä hintaa paljonko mä näistä maksoin. Mä kaivan sen tuolta ja laitan vaikka ruutuun näkymään sitten. Niin en ostais näitä uusiksi näitä Cheese & Chiliä. Maku jää ehkä voiko 1,5-5 ehkä. Näitä voisin jopa ehkä ostaa uusiksi, mutta nyt valitettavasti kyllä nyt silleen, että kun parempiakin löytyy, Poppamieheltäkin löytyy parempia, ne aikaisemmat mitä on maistellut, niin selkeästi näitä parempia, eli jos kahden väliltä pitäisi valita, niin en silloin ottaisi tätä. Eli ehkä mä nyt sitten en välttämättä tätäkään osta uusiksi, koska niin kuin sanoin, Poppamieheltä löytyy oikeinkin hyviä sipsejä. Tässä nyt, jos tuolle annettiin 1,5-5, niin tää nyt jäänee ehkä 2-5 sitten mautaan. No, nyt kävi näin. Ei muhan mitään. Käy katsoa muita videoita. Laitetaan jotakin poppamisellista linkkiä tonne alapuolelle. Minä oon Siliile. Ja ei se polta pahasti.